Tervetuloa seuraamaan Perusasiaa suomalaisille -verkkolähetystä. Perusasiaa suomalaisille on Suomen Uutisten ja Suomen Perusta -ajatuspajan yhteistyössä toteuttama ohjelma, jossa tarkastellaan suomalaisen yhteiskunnan ongelmia, niiden syitä ja minkälaisia politiikan toimenpiteitä tarvittaisiin asioiden saamiseksi oikealle tolalle. Tänään meillä on aiheena inflaatio, joka kurittaa tavallista kansalaista laajalla rintamalla ja näkyy niin ruokakaupan kassalla, asumiskuluissa kuin bensapumpulla. Ukrainan sota on kiihdyttänyt energian hinnan nousua ja yleistä inflaatiota, ja muun muassa valtionvarainministeri Annika Saarikko on puhunut monien muiden tavoin Putinin hinnoista. Tosiasiassa energian hinnan nousu ja inflaatio kasvoivat huolestuttavaa vauhtia jo ennen sodan alkamista. Yhtä perusteltua olisikin siis puhua Saarikon hinnoista, sillä nykytilanteeseen ollaan jouduttu suurelta osin Suomessa ja Euroopassa tehdyin poliittisin päätöksin, jotka liittyvät etenkin ilmastopolitiikkaan. Samalla tavalla kuin talouteen vakavasti iskenyt korona mahdollisti kaiken julkisen talouden velkaantumisen laittamisen pandemian piikkiin, on Venäjän hyökkäyksen myötä sama tapahtumassa nyt energian hinnan ja inflaation suhteen. Ongelmiin on mahdotonta puuttua, jos ongelmien perimmäiset syyt hämärtyvät tai ne hämärretään. Inflaatiosta, sen syistä ja keinoista tavalliselle kansalaiselle kohtuuttoman ostovoiman heikentymisen selättämiseen ovat tänään puhumassa taloustieteen emeritusprofessori Matti Viren ja kansanedustaja ja eduskuntaryhmän puheenjohtaja Ville Tavio. Matti Viren on myös Suomen Perusta -ajatuspajan hallituksen puheenjohtaja, ja häneltä ilmestyi viime viikolla kirja 12 talouden periaatetta, jossa tarkastellaan periaatteita, joita julkisen talouden hoitamisessa tulisi noudattaa. Ja teos on luettavissa Suomen Perustan verkkosivuilla. Mikäli sinulla herää kysymyksiä tämän päivän vieraille aiheen tiimoilta, niin kysymyksiä voi esittää tuolla verkkolähetyksen YouTuben kommenttikentässä, niin niitä tarkastellaan sitten lähetyksen loppupuolella. Mutta seuraavaksi päästäisin professori Virenin puhumaan, joten ole hyvä, Matti. Joo, kiitos paljon. Ja hyvät ystävät, tosiaan tarkoitus on puhua inflaatiosta, ja mulla tuossa kalvosetissä on ensimmäisenä vanha inflaatiopeikko, jonka Suomen Pankki aikanaan lanseerasi 90-luvulla, kun yritettiin argumentoida sen suhteen, että inflaatio todellakin on kaikkea muuta kuin miellyttävä asia yhteiskunnalle. Ja edetään nyt sen inflaatiopeikon mukana. Ja ne ensimmäiset kommentit liittyy nimenomaan siihen, että yritetään vähän pohtia sitä, mikä on tämän inflaation perimmäinen olemus, josta Simo itse asiassa jo kuittasi yhden kommentin. Ja mun mielestä yksi tärkeä asia vaan todeta, että inflaatio on todellakin ongelma. Se ei ole enää mikään marginaalinen ilmiö, jos me ollaan kuitenkin Suomen osaltakin 7% tasolla tällä hetkellä. Ja jos me katsotaan sitä kehityskulkua, niin se on huolestuttava. Että me ollaan koko ajan menty ylöspäin inflaatiolukemissa. Ja me vähänkin katsotaan taaksepäin näitä aiempia episodeja, niin kyllä me nähdään, että emme koskaan löydetä sellaista periodia, jolloin se inflaatio olisi yhtäkkiä hypännyt hirveän korkealle ja tullut sitten salamannopeasti takaisin, ellei sitten katsota suurlakojälkeisiä episodeja. Toinen asia on se, että ne ongelmat ei mene sillä tavalla ohi. Tässä on ollut hirveän paljon toivorikasta ajattelua sen suhteen, että huomenna ne luvut on varmaan parempia. Yli huomenna me ollaan jo palattu normaalioloihin, mutta jos me katsotaan taustalla olevia tekijöitä, me nähdään, että inflaatio on jo tällä hetkellä täysin globaali ilmiö. Ja kun se on globaali ilmiö, se tarkoittaa sitä, että me joka tapauksessa saadaan ulkomaankaupan kautta inflaation hedelmistä nauttia. Ja toinen asia on sitten tietenkin se, että me nähdään, että siellä piilossa on vielä olemassa aika isoja purkautumattomia kustannuspaineita. Ja yksi tapahan katsoa, että on katsoa niitä tuottajahintojen näkökulmasta tai palkkojen näkökulmasta, mutta ennen kaikkea tuottajahinnat, jotka on kaikkein välittömin inflaatiokomponentti siellä. Jos me ajatellaan, että euroalueella me ollaan tilanteessa, jossa tuottajahintojen kasvu on ollut luokkaa 37%. Suomessakin kuitenkin jo 25%, niin on selvää, että jossain vaiheessa ne tuottajahinnat menee kuluttajahintoihin.
Et pitkässä juoksussa me nähdään, että nämä kaksi hintasarjaa kulkee käsi kädessä. Ja tämä on kyllä semmoinen niin kuin, ilmeinen ongelma, joka tulee vaikuttamaan siihen, että ei se inflaatio piikki suinkaan kuolinut tästä niin kuin muutamassa kuukaudessa. Yksi tekijä, joka on takana tässä tuottajahintojen kasvussa, on tietenkin se, että euron kurssi on hyvin voimakkaasti alentunut. Me on vuoden aikana euron kurssi on devalvoitunut melkein 15%. Ja se tietenkin väistämättä nostaa tuontihintoja, ja tuontihinnat tietenkin sitten välittyy tuottajahintoihin. Tällainen yleinen terminologia tai yleinen niin kuin, argumentaatio on ollut se, että että inflaatio ei varsinaisesti ole ongelma, kun inflaatio vaan johtuu energiahinnan kallistumisesta. Ja se on ainakin mua vaivaa hirveän paljon tämmöinen niin kuin, tapa argumentoida asioita, koska eihän energiahinta ole suinkaan mikään ulkoavaruudesta tuleva luku. Se on yksi hinta muiden joukossa. Ja me voidaan argumentoida, että meillä on inflaatio sen takia, saippua hinta on noussut. Et me tiedetään, että inflaatio-olosuhteissa kaikki hinnat nousee, ja tietenkin on selvää, että siinä inflaatio-olosuhteissa niin siellä joku hinnat lähtee ensin liikkeelle, ja jotkut on sensitiivisempiä sen suhteen. Et sen takia on pikkusen, niin kun pitäisi laittaa jäitä hattuun tässä keskustelussa, että puhutaan inflaatiosta ilman energiaa, tai inflaatiosta ilman energiaa, elintarvikkeita, vuokria ja niin poispäin. Että kyllähän me tietenkin, jos me riisutaan sitä elinkustannusindeksiä riittävän paljon, niin inflaatiokin saadaan häivytettyä sillä tavalla, että elinkustannusindeksissä ei ole mitään. Me ollaan vähän varovaisemme, kun tässä on meillä käsillä kuva, joka kuvaa öljyn tuotantoa ja tarjontaa OPEC-maissa ja koko maailmalla. Me nähdään, että ei se öljyn tarjontaa kuitenkaan romahtanut, se on koko ajan ollut kasvussa. Eli puhuminen siitä, että meillä olisi semmoinen, niin kuin selkeästi semmoinen samanlainen öljysokki kuin meillä oli 70-luvun alussa, ei suinkaan näytä pitämään paikkansa, jos me katsotaan näitä lukuja. Eli se kertoo sitä, että tavallaan on tapahtunut jotain muutakin kuin pelkästään, että tavallaan niin kuin siellä tuotantopuolella on ollut ehkä jotain toimitusvaikeuksia, vaan kertoo sitä, että ylipäätään niin kuin kysyntä on ollut liian isoa ja sitten nähdään, että siellä energiamarkkinoilla on tapahtunut sellaisia muutoksia, jotka ovat huolestuttavia siinä mielessä, että yleensä energiantuotannon puolella on tapahtunut häiriöitä lähinnä niin sanotun vihreän siirtymän ansiosta. Nyt jos me katsotaan niin kuin inflaatiolukuja, niin kuin on sanottu, niin me ollaan Suomen osalta tilanteessa, jossa viimeisimmät luvut kulkee tasolla 7%. Ja jos me katsotaan kuitenkin, niin kuin, mitä tapahtuu tuolla palkkapuolella, niin ansiotason indeksin kasvu on ollut niin kuin vuositasolla luokkaa 2%. Meillähän ei ole nyt, voi sanoa tietenkin, että vielä, mutta meillä ei kerta kaikki ole niin kuin semmoista perinteistä palkkainflaatiota, jossa niin kuin, että palkat kulkisivat samalla vauhdilla kuin kuluttajahinnat. Vaan ilman muuta meillä on tilanne se, että palkat on vielä edelleenkin pysytellyt semmoisella perinteisellä 2% tasolla. Tämä on tietysti merkitsee sitä, että reaalipalkat on supistunut rajusti. Jos me katsotaan vain näitä kahta lukua, se tarkoittaa, että reaalipalkat on supistunut peräti 5%, noin niin kuin tavallaan kuukausitasolla. Se myös tarkoittaa myös sitä, että jos me katsotaan työtulojen osuutta kansantulosta, niin se on selkeästi ollut laskussa, se on ollut vähän pitemmän aikaa laskussa, mutta jos me katsotaan nyt ihan viime kuukausia, niin nähdään, että lasku on ehkä vaan sitten kiihtynyt. Tämä sinänsähän tietenkin ekonomiset on ollut ehkä niin sanotusti lainausmerkeissä tyytyväisiä, että meillä ei ole päässyt vielä vauhtiin sellainen vanhanaikainen palkkahintakierre siellä. Mutta toisaalta mun mielestä ei ole niin kuin oikea tapa ajatella, että esimerkiksi kilpailukykyä niin kuin tavallaan niin kuin lähdettäisiin parantamaan niin kuin inflaation kautta. Että kyllä meidän täytyisi niin kuin ajatella sillä tavalla, että päällimmäinen tapa edetä yleensä palkkapolitiikassa on, että me tavallaan palkoista sovitaan normaalisti markkinoille ja ne tapahtuu markkinaehtoisesti. Vähän mä ihmettelin, kun esimerkiksi Hakaniemi on aika hiljaa ollut tässä. Viime viikolla mä huomasin kuitenkin, että SAK:n puheenjohtaja totesi, että hän on ollut, tai SAK on huolestunut inflaatiosta. Mutta en mä nyt tiedä oikein, että tavallaan riittääkö se tavallaan tämän asian niin kuin kommentointiin.
ongelmahan ei suinkaan ole se, että me vaan todetaan, että meillä on inflaatiokehitys on huolestuttava. Voi sanoa tietenkin, että olisi pitänyt olla huolestunut jo paljon aikaisemmin siitä niistä niin kuin ennusmerkeistä, joka kertoo, että inflaatio on tulossa, ja kommentoida ehkä sitä kehityskulkua, joka meillä on näkyvissä valtiontaloudessa, rahamarkkinoilla ja niin poispäin. Vielä inflaatiosta yksi tärkeä asia, semmoinen, joka niin kuin meillä jää vähän niin kuin vaille huomiota, kun meillä tuo tilastotuotanto niin kuin on aika köyhää niin kuin näiden inflaatiolukujen suhteen. Ja me tiedetään vain se keskimääräinen luku, mutta jos mä lainaan niin kuin lukuja tuolta Englannin tilastokeskuksesta ja Englannin inflaation lukemista, niin me nähdään, että siellä on selkeästi aika iso ero köyhien ja rikkaiden inflaation välillä, koska niiden kulutuskorit on todella niin erilaisia. Nyt me puhutaan tässä kymmeniksittäin kotitalouksista ja nähdään siellä, että köyhien lainausmerkeissä inflaatio luokkaa 11% ja rikkaiden 8%. Et me nähdään, että inflaatio tässäkin suhteessa on äärimmäisen epäoikeudenmukainen, että se siirtää rahoja taskusta toiseen, ja niin kuin nähdään tässä, siirtää yksinkertaisesti rahoja niin kuin köyhiltä rikkaille, se siirtää rahoja tietenkin tallettajilta velallisille, se siirtää rahoja kansalaisilta valtiolle. Eihän inflaatio loppujen lopuksi ole mikään muu kuin vero. Aivan sama tulemaan tässä olisi olemassa, jos niin kuin arvonlisäveroprosentti olisi nostettu 7%. Aivan samalla tavalla se näkyy niin kuin ihmisten elintasossa. Et siinä mielessä niin kuin tavallaan sanoin, että inflaatio on vaan tämmöinen ulkopuolinen asia, joka on niin kuin valtiolle annettu, ja valtio ei voi tehdä mitään. Ja se vielä kaikki nämä ongelmat on sellaisia, niihin voi puuttua vain Euroopan keskuspankki. Niin musta se on niin kuin tavallaan niin kuin pään panemista niin kuin pensaaseen. Nyt meidän pitäisi pikkusen puhua, että vielä näistä inflaation syistä, että jos me ruvetaan puhumaan siitä, että että mitä me voidaan todella tehdä tässä, niin täytyy olla tietenkin meillä pikkusen niin kuin analyysiä siitä, että mitkä ne on ne tekijät, jotka on vaikuttanut tähän tilanteeseen. Ja yritetään mennä pikkusen sen pidemmälle, kun me puhutaan näistä Putinin hinnoista ja puhutaan koronavaikutuksesta ja pullonkauloista ja tämä niin kuin media on solkenaan tämmöisiä niin kuin hienoja termejä, mutta kuitenkin niin kuin me yritettiin jo vähän argumentoida aikaisemmin, aika tyhjiä siinä mielessä, että inflaatio on ollut meillä jo nyt tuommoinen 1,5 vuotta, ja monet näistä ongelmista siinä mielessä on jälkisyntyisiä siellä. Ja musta tietenkin on selvää, että jos me ajatellaan niin kuin inflaatio, että se kyllä perimmillään on kuitenkin niin kuin seurausta siitä epätasapainosta, joka on kokonaiskysynnän ja kokonaistarjonnan välillä. Meillä on liikaa kokonaiskysyntää, liian vähän on tehty kokonaistarjonnan suhteen, ja kokonaiskysynnän osalta tietenkin ne syyt johtaa viime kädessä hyvin aggressiiviseen finanssipolitiikkaan, joka on perua koronasta, perua vielä siitä finanssikriisistä, ja sitten vielä sen päälle on tullut hyvin aggressiivinen, hyvin, voisi sanoa, superkeveä rahapolitiikka. Et me on kaksin käsin yritetty torjua niin kuin niitä todellisia ja kuviteltuja ongelmia, jotka on liittynyt niin kuin koronaan. Okay. Ja nyt tietysti vielä meillä on näkyvillä, että niitä ongelmia tässä koko ajan tulee lisää. Tietenkin siellä on myös semmoisia syvällisempiäkin tavallaan niin kuin syitä. Me nähdään, että tavallaan tämä niin sanottu globalisaatioilmiö on niin kuin menettämässä niin kuin tehoaan. Kiina ei enää ole semmoinen rajattomien työvoimaresurssien maa. Siellä on selkeästi nähtävissä jo työvoimapulaa niin kuin tietyillä aloilla. Ja me nähdään, että tavallaan se tuotannon rakenne, joka on äärimmilleen hyödyntänyt sitä globaalia tuotantoketjua, niin se on paljastunut hirveän haavoittuvaiseksi. Okay. Jos niin kuin joku tuote niin kuin kootaan niin kuin sadassa eri paikassa, niin se tarkoittaa silloin, että yksikin tavallaan niin kuin toimija siellä voi niin kuin tavallaan niin kuin lamauttaa sen koko tuotantoketjun. Nyt me nähdään, että on tapahtumassa tietynlaista niin kuin käänteistä kehitystä, eli tavallaan käänteinen kehitys tarkoittaa sitä, että tuotantoa yritetään ehkä tuoda takaisin kotimaahan ja tuotanto yritetään ehkä keskittää siihen niin kuin tavallaan emoyrityksiin. Mutta yhtä kaikki tämä on selkeästi nähtävissä tällaisia tendenssejä. Se näkyy tavallaan niin kuin tavaravirroissa ja näkyy sitten niissä suhteessa hinnoissa.
Mutta ilman muuta meidän täytyy niin kuin tavallaan niin kuin mainita myös tämä keskustelu niin kuin energiapolitiikasta ja yleensä tuotantotaloudesta. On tietysti niin kuin jälkikäteen niin tuntuu aivan älyttömältä tilanteelta se, että jos meillä on kuitenkin niin kuin äärimmäisen sensitiiviset energiamarkkinat ja sitten siellä energiamarkkinoiden keskuudessa tehdään hirveän nopeita äkkikäännöksiä ja vielä täysin älyttömiä semmoisia, että tavallaan niin kuin Ukrainan sodan uhatessa ja energiapulan uhatessa, niin laitetaan ydinvoimaloita kiinni esimerkiksi Saksassa. Ne vaikuttaa, niin kuin, vaikuttaa hyvin oudolta tavalta lähestyä tätä niin kuin tavallaan tilannetta. Ja meillä on ollut joku semmoinen ajattelutapa, että siirrytään tavallaan vihreään talouteen, mutta mennään semmoisessa helkkani nopeassa vauhdissa, että tavallaan niin kuin pannaan vaan kiinni se perinteinen energiatuotanto ja ilman, että meillä on olemassa sitä tavallaan sitä korvaavaa kapasiteettia. Ja tämä on tietysti yksi semmoinen, joka tavallaan näkyy siellä tavallaan tarjonnan rakenteessa. Miten me sitten voidaan päästä ulos tästä inflaatiokierteestä? Nyt mä puhuin yleisin termein, Villellä varmaan on vähän eksplisiittisempiä tavallaan niin kuin ehdotuksia tähän, mutta voisi sanoa, että yleisesti ottaen tässä on ollut niin kuin maailmalla kaksi erilaista tapaa lähestyä tätä ongelmaa. Yksi on ollut ehkä tämä amerikkalainen tapa, että ajatellaan, että okei, inflaatio niin kuin kohtelee erilaisia väestöryhmiä eri tavalla ja ratkaistaan ne ongelmat sillä tavalla, että tavallaan jaetaan lisää rahaa niin kuin näille kärsiville väestöryhmille. Ja selvästi siellä on ollut niin kuin tavallaan paineita myös niin kuin ajatella, että hintasäännöstelyllä voitaisiin jollain tavalla niin kuin ratkaista nämä ongelmat. Tämä tietysti on vaikuttaa, tämä on hyvin tämmöinen niin kuin perinteinen. Näinhän sitä ongelmaa yritettiin ratkaista 70-luvulla. Et niin kuin me muistetaan, että silloin kun inflaatiolukemat Suomessakin lähenteli 20%, niin meillä oli hirveä intressi yrittää niin kuin hintasäännöstelyvoimin ehkäistä kehitystä, mutta se johti ainoastaan erilaisia markkinahäiriöihin ja loppujen lopuksi ei ollut niin kuin minkäänlaista todellista vaikutusta siihen tavallaan hintatasoon. Ekonomisten näkökulmasta ilman muuta tämä jälkimmäinen vaihtoehto olisi niin kuin järkevämpi, eli tarkoittaa sitä, että pitää yrittää vaan niin kuin pienentää niitä kustannuksia. Ja esimerkiksi mä olen nähnyt, että esimerkiksi Saksassa niin kuin hallitus yllätys on niin kuin lähtenyt sille tielle, että se on lähtenyt niin kuin esimerkiksi keventämään energiaverotusta. Tässä on vähän vaihtoehtoja, että jaetaanko lisää tulonsiirtoja, kasvatetaanko lisää julkisia menoja vai yritetäänkö keventää verotusta. Ja niin kuin tämä on se niin kuin jonkinlainen alla oleva asetelma. Jos me ajatellaan näitä kokemuksia, mitä meillä on, niin se tietysti ehkä kertoisi meille, että ehkä se jälkimmäinen vaihtoehto kuitenkin olisi niin kuin se, johon meidän pitäisi yrittää lähinnä niin kuin kiinnittäytyä. No toinen asia on tietenkin se, että me ei voida ajatella sitä, että tämä inflaatio on semmoinen ulkopuolinen asia, joka niin kuin vaan yleisellä tasolla liittyisi talouden toimintaan. Että kyllähän meidän täytyy nimenomaan katsoa sitä että mikä on se, niin kuin se talouspolitiikan kannalta olennaisin erä, johon me voidaan vaikuttaa sen kysynnän tavallaan rajaamisessa. Ja kyllähän se tarkoittaa silloin sitä, että julkisten menojen osalta täytyy saada aikaa jonkinlainen niin kuin tavallaan niin kuin kurinalaisuus. Että ei me voi olla sitä, että me jatkuvasti niin kuin tavallaan edetään sillä, että jos me ajatellaan niin kuin julkisen talouden alijäämää, että alijäämää on niin kuin luokkaa 10 miljardia. Ja sen rahoitus perustuu vain siihen toivorikkaaseen ajatukseen, että huomenna se talouskasvu tulee syömään nämä alijäämät pois. Se on ollut se ajatuskulku. Nythän me nähdään, että nämä kokonaistuotannon kasvuluvut on niin pieniä, että näitä viimeaikaisilta budjettioletuksilta on niin kuin pudonnut aika paljon pohja pois. Eli se velkaantuminen karkaa tältä osin. No nythän se velkaantuminen tietenkin näennäisesti paranee sen takia, kun meillä on tämä inflaatio tai inflaatiovero. Meillä on tämä 7% inflaatiovero. Niin sehän on tietenkin julkisen talouden kannalta hyvä. Ja sen takia julkisen talouden sisällä on tietenkin, niin kuin, en mä voi sanoa, että siellä kehrättäisiin tyytyväisyydestä, mutta kuitenkin niin kuin inhorarallinen asia on tietenkin se, että tämä inflaatio jotenkin parantaa tätä ja se vähentää sitä velka-PKT-suhdetta.
Mutta eihän se ole, niin kuin, eihän se ole semmoinen niin kuin sivistysvaltion tapa niin kuin hoitaa rahoitusta. Et se on semmoinen tapa, jota mä oon totuttu niin kuin näkemään tuolla niin sanotussa kehitysmaissa. Ja sitten kolmas pointti, joka tähän täytyisi niin kuin vielä lisätä, tietenkin se, että kyllä me niin kuin jotenkin kärsitään semmoisesta niin kuin illuusiosta, joka on tässä vuosien vaaleissa syntynyt, että tästä niin sanotusta elvytyssanasta on tullut semmoinen tavallaan yleislääke, johon me suhtaudutaan äärimmäisen optimistisesti. Me ollaan, niin kuin ajatuskulku on joku semmoinen, että aina kun meillä on jotain ongelmia, todellisia tai kuviteltuja, niin heti ensimmäinen reaktio on se, että elvytetään. Julkisia menoja pitää kasvattaa, ja sitten heti me vaaditaan, että myös keskuspankin pitää osallistua tähän elvytykseen. Ja tietenkin se ongelma lähinnä liittyy siitä, että jos me niin kuin tehdään tällaisia toimenpiteitä, niin se riski, että me tehdään niin kuin vääriä päätöksiä, on valtavan iso. Koska tämä on hyvin vähän koeteltu kombinaatio, tämmöinen hyvin aggressiivinen finanssipolitiikka ja äärimmäisen löysä rahapolitiikka. Että tavallaan niin kuin mitä tulee ulos sieltä krokotiilin suusta, niin se on loppujen lopuksi hyvin vaikea niin kuin ennakoida. Ja jos me ajatellaan niitä vaikutuslaskelmia, mitä meillä on käytettävissä, niin se on hirveän isot luottamusvälit. Ja sen takia niin kuin niin kuin ajatus, että me voidaan sillä niin kuin elvytyksellä jopa hienosäätää niin kuin sitä tuotannon kasvua, niin musta se on niin kuin on lainausmerkeissä mieletön. No lopuksi ehkä muutama semmoinen tärkeä asia, joka on syytä ehkä vielä panna niin kuin muistilistalla, kun me puhutaan niin kuin tästä inflaation vastaisesta taistelusta. Nyt me tavallaan niin kuin kuullaan joka päivä niin kuin uutisia siitä, että korkoja nostetaan. Tai korkoja aiotaan nostaa joskus. Peräti euroalueella peräti jo ehkä heinäkuussa. Ja ja syntyy semmoinen käsitys, että hyvä, nyt kun korkoja nostetaan, niin sitten inflaatio poistuu. Mutta eihän se systeemi mene sillä tavalla. Ei meillä ole olemassa mitään semmoista yksinkertaista linkkiä, joka sanoisi, että okei, nostetaan korkoa ja se suoraan vaikuttaa inflaatioon eikä mihinkään muuhun. Ei se mekanismihan mene niin, että korkojen nostolla tähdätään nimenomaan siihen, että supistetaan kokonaiskysyntä. Tuotannon osalta kokonaiskysyntää ja kysyntää myös työvoiman osalta. Et tilannehan on yksinkertaisesti se, että sen rahan rahapolitiikan kiristäminen, niin se vääjäämättä niin kun sen tarkoitus on vaikuttaa siihen niin kun kysynnän tarjonnan tasapainoon. Okay. Jos me ajatellaan sitä, niin pahimmillaan se tarkoittaa sitä, että me mennään taantumaan tai lamaan. Me hirveän paljon muistellaan aina sitä, että Amerikassa se inflaatio kuoli silloin 80-luvun alussa, jolloin pääjohtaja Volcker tavallaan niin kuin laittoi rahamarkkinat täysin kiinni. Mutta yleensä me unohdetaan se, että silloin toki korot nousi lähes 20%, mutta siellähän oli sen jälkeen, se korkopolitiikan kiristys johti siihen, että 80-luvun alussa Amerikassa oli niin sen 30-luvun laman jälkeen pisin lama, mikä siellä on ollut. Okay. Ja me muistetaan, että Etelä-Amerikan maan lähestulkoon kaikki joutui maksukyvyttömäksi. Et siitä kesti melkein 10 vuotta sitä kärsimysnäytelmää myös kehitysmaissa. Et ei se korkopolitiikan vaikutus ole sellainen, että tavallaan niin kuin se on niin kuin, että se olisi niin kuin ilmoitusasia, että korkoja on nostettu ja sitten inflaatio laskee. Ei se niin triviaali ole ja yksinkertainen se asia. Korkopolitiikalla toki on vaikutusta odotuksiin, mutta nyt tässä on tietysti se ongelma vähän, että me ollaan korkopolitiikan osalta aika kaukana, aika myöhässä siinä mielessä, että inflaatio lähti liikkeelle jo Amerikassa maaliskuussa 2021. Tästä on mennyt jo melkein 15 tai enemmän kuin 15 kuukautta. Ja, ja on tietysti selvää, että jos me ollaan hirveän myöhässä sen korkopolitiikan reaktion suhteen, niin silloin kyky vaikuttaa niihin odotuksiin on hirveän heikko. Okay. Jos inflaatio on päässyt jo tosiaan valloilleen, niin se inflaation tappaminen on paljon hankalampaa kuin sen inflaation ehkäiseminen niin kuin ajoissa.
Ja tämä on niin kuin sillä tavalla niin kuin huolestuttava piirre, että se politiikan, niin kuin, reaktio on ollut näin hitaita. Korkoja ei nostettu ja itse asiassa osto-ohjelma on edelleen jatkunut Euroopan puolella. Amerikassahan tavallaan niin kuin lähdettiin liikkeelle jo, helmikuulla. Ja tämä on tietenkin vaikuttanut myös siihen, että, Amerikassa on valuuttakurssi vahvistunut suhteessa euroon, niin kuin sanottiin, suurin piirtein 15%. Ja se tietysti merkitsee sitä, että, että tämä valuuttakurssivipu on ollut hyvin voimakas Amerikassa, joka on niin kuin merkinnyt siellä, että esimerkiksi siellä tuontihintoja ja tuottajahintojen kehitys on aivan eri luokkaa kuin Euroopassa. Et Eurooppa kärsii nyt siitä, että meillä on iso korkoero, rahat menee Amerikkaan, yllätys, yllätys. Ja sitä kautta merkitsee sitä, että tuontihintojen kasvu niin kuin luokkii sitä eurooppalaista inflaatiota. Mitä kauemmin me odotetaan sitä tavallaan sitä rahapolitiikan kiristymistä Euroopassa, niin sitä hankalammaksi se tilanne tässä yhteydessä tulee. Toinen asia on tietenkin se vielä, että joka liittyy niihin korkopolitiikkaan, on tietenkin se, että syntyy sellainen käsitys, että nyt kun se EKP nostaa korkoja, niin se, pelkästään se korkojen nosto sinänsä on niin se tärkeä asia. Ja mutta täytyy muistaa se, että mitkä ne mittaluokat. Okei. Nyt meillä on niin kuin, ohjauskorko 0,5%, -0,5%. Okei. Inflaatio on euroalueella 8%. Okei. Reaalikorko on nyt yli 8%, -8%. Okei. Ja nyt jos me ajatellaan semmoista rahapolitiikan semmoista niin kuin oppikirjasääntöä on se, että jotta se rahapolitiikka vaikuttaisi inflaatioon, reaalikoron pitäisi olla positiivinen. Sehän merkitsee sitä, että meillä pitäisi olla ohjauskoron ei suinkaan 0, vaan 10. Nyt kukin voi kuvitella, että mitä tämmöinen tarkoittaisi, jos me todella niin kuin mentäisiin tämmöiseen hyvin haukkamaiseen asetelmaan. Että meillä olisi niin kuin ohjauskorko 10, asuntoluottojen korko 12. Että onko meidän järjestelmä semmoinen, joka kestää sitä. Et silloin me täytyy todella puhtia, että onko meidän todellakaan enää pelimerkkejä tavallaan niin kuin lyödä tätä inflaatiota oikein kunnolla niin kuin päin. Sitten yksi, mikä tietysti tässä on tuottaa varmaan päänsärkyä kaiken lisäksi, on tietenkin se, että me nähdään, että euroalueella korkoerot on lähtenyt aika nopeeseen kasvuun. Ja me nähdään myös, että inflaatioerot on kauhean iso. Nyt jos me katsotaan viimeisiä lukuja, niin inflaatio vauhdit vaihtelee 5 ja 20 välillä. Ja semmoisessa asetelmassa on varmaan hirveän vaikea tehdä sitä politiikkaa, koska se politiikka, joka sopii Kreikalle ja se politiikka, joka sopii sitten Suomelle tai Saksalle, on aika erilaista. Ja ei varmaan tarvitse olla niin kuin mikään ennustaja arvatessaan, että tämä on yksi niistä suurista päänsäryistä, joka tulee vastaan siitä. Jos mä katson niitä ehdotuksia, jotka on tehty niin kuin eri euromaissa, että miten tämä, niin kuin tavallaan tämä hyvin pirstaleinen niin kuin tavallaan tilanne pitäisi hoitaa, niin ne on ainakin ehkä meidän näkökulmasta aika huolestuttavia ehdotuksia. Kiitos. Kiitos paljon, Matti. Ja seuraavana sitten Ville Tavio, kansanedustaja, tulee kertomaan, millaisia keinoja politiikan estraadeilla voitaisiin sitten tehdä. Kiitos, Simo. Perussuomalaisille kansalaisten ostovoimasta huolehtiminen on hyvin tärkeää. Kansalaisten hyvinvoinnista huolehtiminen on siis tietysti meillä kaikkein tärkein asia, ja se edellyttää, että ostovoimaa parannetaan. Perussuomalaiset puolustaa suomalaista työtä ja yrittäjyyttä. Perussuomalaiset puolustaa suomalaista köyhää. Perussuomalaiset puolustaa eläkeläisiä ja lapsiperheitä. Kuten taloustieteilijä Matti Viren tuossa kuvasi, tämä hintatason nousu on nyt jo käynnissä ja se syö ostovoimaa. Keskituloisen palkansaajan ostovoima heikkenee tänä vuonna yli 1 000 eurolla. Samalla rahalla saa vähemmän. Kalliita hintoja Suomessa ei voi kuitenkaan pistää vain koronan tai Ukrainan sodan piikkiin.
harjoitetulla politiikalla on merkitystä. Kun muut puolueet keskittyvät ilmastoposeeraukseen ja globalistisen agendan edistämiseen, perussuomalaisille oman kansan hyvinvointi tulee ensin. Oikeudenmukaisuus suomalaisia kohtaan tulee ensin. Jos katsotaan, mistä tämä inflaatio koostuu, niin voidaan aika selkeästi sanoa, että kansalaisen kukkaron kannalta keskeisiä kysymyksiä ovat asumisen ja autoilun hinta. Siksi tässä keskityn nyt asumisen ja autoilun hintaan kohdistuviin perussuomalaisten toimenpiteisiin. Asumisen hinta. Tässä ennen kaikkea puhun nyt energian hinnasta ja sähkön hinnasta, sillä sähkön hinnassa on samanaikaisesti kaksi ilmiötä, jotka suurentaa suomalaisten sähkölaskuja. On energian hinnan nousu ja sitten siirtomaksujen kohoaminen. Suomessa on siis sähköyhtiöitä, joilla sähkön siirtomaksut ovat 10 vuodessa nousseet 10%, ja kasvu näyttää olevan jatkuvaa. Siksi olenkin esittänyt, että sähkön siirtohintoihin tulee asettaa hintakatto, jotta kohtuuton siirtohinnoittelu varsinkin maaseudulla saadaan viimein loppumaan. Tämä on perussuomalainen ajatus. Pörssisähkö on noussut viime vuonna ennätyskalliisiin lukemiin. Suomessa ja muuallakin Euroopassa on kirjattu viime talvena korkeimpia hintoja yli 10 vuoteen. Yksisilmäinen vihreä energiapolitiikka on Keski-Euroopassa osasyy tälle sähkön hinnan nousulle. Esimerkiksi Saksassa ydinvoima on ajettu vihreiden ilmastonmuutostavoitteiden nimissä alas, vaikka tilalle tulee kivihiilen polttoa, eli lisää päästöjä. Venäjän hyökkäyssodasta johtuu sitten tietysti öljyn ja maakaasun jakeluongelmat, jotka aiheuttaa entisestään energiapulaa ja hinnannousua tavallisille kansalaisille. Kuitenkin voidaan helposti sanoa, että hinnat eivät ole kaikkialla Euroopassa samat, vaikka nämä maailmanmarkkinaan vaikuttavat tekijät ovat kaikkialle samat. Eli kotimaassa harjoitetulle politiikalle on ratkaiseva merkitys. Kuten muistatte, SDP:n Sanna Marin ja keskusta ajoivat Petteri Orpon tuella läpi EU:n elvytyspaketin, jolla suomalaiset veronmaksajat laitettiin italialaisten sähkölaskun maksajiksi. Näin globalistinen politiikka köyhdyttää omaa maata, samalla kun muualla maailmassa huolehditaan omien kansalaisten pärjäämisestä. Suomessakin hallitusten tulee laittaa nyt oma kansa ensin ja voimakkaasti puuttua esimerkiksi sähkön hintaan. Sähkölaskut on kohtuuttoman kovia varsinkin talven aikaan, ja sähkön hinnan nouseminen vaikuttaa teolliseen kilpailukykyyn ja uhkaa talouskasvuamme ja työllisyyttämme. Ainakaan Marinin hallitus ei voi enää ensi talvena väittää, että sähkön hinnan nousu tulee heille yllätyksenä. Nyt se on aivan selvää, ja ekonomistit ovat kyllä tästä myös varoittaneet. Perussuomalaiset vaativat hallitukselta varautumista ja toimia sähköhintojen alentamiseksi jo viime vuonna. Me kysymme sähköveron laskemisesta, ja viime joulukuussa muistan, miten valtiovarainministeri keskustan puheenjohtaja Annika Saarikko vastasi eduskunnassa perussuomalaisille, että suomalaiset voivat kovien sähkölaskujen kanssa tukeutua sosiaaliturvaan. Tämähän on kestämätön asenne valtiovarainministeriltä, ja niinpä toivomme ja vaadimme yhä, että hallitus muuttaa linjaansa. Täytyy herätä siihen todellisuuteen kallion kuplasta, että suuri osa suomalaisista tarvitsee runsaasti sähköä lämmittämiseen ja elämiseen. Autoilun hintaan. Näidenkin kustannusten kannalta oleellista on kysyä, miksi Suomi toteuttaa ilmastotavoitetta vuoteen
2035 mennessä, kun muu EU toteuttaa sitä vasta vuoteen 2050 mennessä. Suomen hallitus tekee 15 vuotta muita maita nopeammin tätä ilmastotoimia. Suomi tunnetusti harvoin poikkeaa EU:n linjasta, mutta nyt kun se ilmastopolitiikassa on lähtenyt poikkeamaan siitä, voi kysyä, miksi EU-linjasta poiketaan juuri silloin, kun se on omalle taloudelle ja kansalle kaikkein haitallisinta. Ilmastotoimet ovat keskeinen syy sille, miksi asumisen ja autoilun hinta nousee. Toinen keskeinen syy on tietysti tämä harjoitettu vasemmistolainen veropolitiikka, jota SDP ja keskusta ovat nyt hallituksessa toteuttaneet. Valitettavasti kokoomuksen Petteri Orpo myös kannattaa muuta maailmaa kireämpiä ilmastotoimia Suomeen, vaikka ne lisäävät työttömyyttä ja koituvat suomalaisten veronmaksajien köyhtymiseksi. Polttoaineen hinnan osalta on huomattava, että yksistään maailmanmarkkinatekijät eivät selitä korkeita bensan hintoja, vaan Suomessa polttoaineiden verotus on reilusti yli 100%. Ja kuten muistamme, niin tämä SDP-keskustavetoinen hallitus silti eduskuntavaalien jälkeen teki historiallisen suuren polttoaineverokorotuksen 250 miljoonaa. Suomessa polttoainehinnat ovat sittemmin kohonneet aivan maailman kalleimpien joukkoon. Yksi mielenkiintoinen seikka on, että koska polttoainehinnoissa on arvonlisäverotus päällä, nousee valtion verotuotto samaa vauhtia, mitä polttoainehinnat nyt nousevat. Näin ollen onkin arvioitu, että valtion verotulot kasvavat tänä vuonna yli 600 miljoonaa euroa kohonneiden polttoainehintojen vuoksi. Jos meillä olisi järkevä hallitus, laskisi se polttoaineveroa välittömästi tämän 600 miljoonan euron verran, sillä valtion verotuotot eivät silloin edes merkittävästi laskisi. Se merkitsisi ainakin parinkymmenen sentin laskua pumppuhintaan. Lisäksi tällä jakeluvelvoitteesta luopumisella, kun sitä tehostettaisiin, saataisiin varmasti yli 30 senttiä lisää laskettua pumppuhintoja, eli perussuomalaisella tavalla pumppuhintoja saisi alas noin 50 senttiä nyt kertaheitolla, eikä koituisi valtion budjetille kohtuuttomaksi. Kiitos kuulijoille. Lopetan tähän ja toivotaan, että hallitus ottaa näistä meidän ehdotuksista vähän opikseen. Joo, kiitos paljon, Ville. Täällä on sitten muutamia yleisökommentteja tullut ja kysymyksiä. Tämä yleinen inflaatiokehitys on tämmöisen kysymyksen tuolla somen puolella ainakin herättänyt, että onko fiat-valuuttojen aika tullut päätökseen, eli olisiko joku kultakanta tai vastaava järkevämpi tässä taloudellisessa tilanteessa. Onko tähän kommentteja? Niin, onhan meillä tietysti kokemuksia siitä, jolloin me on oltu kultakannassa ja tietenkin silloin se hyvä puoli on se, että ei ole inflaatiota, mutta on ensinnäkin vähän ongelmallinen, koska sitoa tavallaan niin kuin hintataso sitten johonkin yhteen hyödykkeeseen. Et kyllä mä nyt uskon, että periaatteessa se tämä sanotaan se niin kuin paperirahakanta, kyllä sekin toimii, mutta se vaan tarkoittaa sitä, että se pitää olla niin kuin selkeästi kuria siinä niin kuin rahapolitiikassa. Kultakannassa ei tarvita mitään kuria, koska siellä se on saman tekevää, mitä keskuspankki tekee tai mitä finanssipolitiikassa tehdään, koska tavallaan se kuri tulee sieltä aika rujalla tavalla markkinoilta. Mutta se pitäisi sitten niin kuin tavallaan pystyä se kuri ylläpitämään sitten siellä niin kuin politiikkapuolella. Ja nyt aina kun silloin, kun se, me lipsutaan siitä, niin silloin me joudutaan siihen tilanteeseen, että ruvetaan pohtimaan sitä, että pitääkö sitten siirtyä siihen markkinakuriin. Mutta toistaiseksi me on niin kuin, tavallaan niin kuin kuitenkin oltu tässä järjestelmässä, mutta jos ei tässä niin kuin mitään järkevää niin kuin kehityskulkua tule, niin entistä voimakkaammaksi tulee tietenkin vaatimukset, että siirrytään niin kuin tavallaan enemmän sinne markkinakurin puolelle. Suomen
talouden kannalta, niin meillä on kuitenkin taustalla tämä hirveän huono päätös eurovaluutasta, joka estää sitä, että Suomi ei voi ainakaan enää omaa valuuttansa devalvoida ja sillä tavalla, että täytyy tehdä nyt sitten periaatteessa sisäistä devalvaatiota, mutta mites tämä eurovaluutta Virenin mielestä vaikuttaa inflaatioon? Ainakin eurovaluutassa, kuten näissä muissakin, niin meillähän koituu nämä yhteisvastuut, joka on meille valtava riski. Et sitä riskiä tässä koko ajan kannetaan, mutta en tiedä olisiko tuossakin inflaatio joku linkki. Niin jos siihen vähän sanailee vielä, tietysti nyt me eletään kyllä vähän haastavia aikoja, koska me on kuitenkin vakuutettu, että tämä eurovaluutta antaa meille niin kuin vakautta tähän järjestelmään. Ja nyt me todetaan sitten, että me ollaan niin kuin hankaluuksissa täällä, kun me ollaan eurovaluutassa, inflaatio lähentelee 10%, kauheat isot inflaatioerot, kauheat isot korkoerot siellä. Sitten me katsellaan sinne euron ulkopuolelle, me todetaan, että Sveitsissä inflaatio on 2,9%. Tulee varmaan niin kuin tämmöisiä niin kuin vertailuja mieleen, että hetkinen, että menikö tämä nyt sittenkään kuitenkaan niin hyvin kuin me kuviteltiin. Et me oltiin ehkä vähän liian itsetyytyväisiä tai tavallaan se ajattelutapa, että tämä euro on tämmöinen täysin ongelmaton tavallaan niin kuin kehys meidän järjestelmässä, niin varmaan joudutaan sitä pikkusen niin kuin uudelleen arvioimaan. Joo. Täällä sitten talouspolitiikkaan liittyen pohditaan, että onko tasavero vai progressiivinen vero parempi? No ehdottomasti tasavero on työssäkäyvälle varmaan parempi, mutta se ei luo siis kannustinloukkuja samalla tapaa, mutta progressiivisessa verotuksessahan on koettu olevan sitten tällaista hyötyä siinä, että on ajateltu, että sillä ehkä kerätään vähän kovempaa verotusta ja saadaan hyvinvointiyhteiskunta, hyvinvointipalveluja ylläpidettyä. Että sehän siinä pitäisi olla tarkoituksena. Mä en usko, että progressiivisen verotuksen tarkoitus on estää ketään köyhtymästä, mutta mä vähän pelkään, että joillekin vasemmistopuolueille se on joku itseistarkoitus, että niin kuin työssäkäyvä ei niin kuin menesty työllään. Mutta kyllähän tämä kysymys ei ole ehkä siinä helppo, että onko se sitten hyvä kerätä valtavasti verotuloja valtiolle, jos ne käytetään siten, että ne lähetetään vaikkapa Afrikkaan Kankkulan kaivoon ne rahat. Et tässä korostuu sitten se, että mitä niillä veroeuroilla tehdään täällä Suomessa. Se on niin kuin, ei mitään turhaa ja suurta hallintoa kannattaisi rakentaa. Tämä onko Matilla tähän verokysymykseen? Niin, yritän vaan sanoa se, että tietenkin se on vähän semmoinen isompi ongelma. Mä yritän niin kuin luistaa alta tästä niin kuin vastauksesta, vaan yritän sanoa, että jollain tavalla me täytyy tietenkin huolehtia myös niin kuin tavallaan tästä tulojakonäkökulmasta. Mutta mä en tiedä, että onko se Suomessa mennyt niin kuin hirveän järkevästi, kun meillä on ehkä kuitenkin vähän ylipainottunut se ajattelutapa, että kaikki kaikessa on nimenomaan se tulojako. Et se on niin kuin se tärkein. Talouspolitiikassa ei ole mitään muuta kuin se tulojako, että kuka saa ja kuka ei, niin se niin kuin hallitsee sitä järjestelmää, ja mun mielestä se on aika epäterve järjestelmä. Yritän sanoa vaan sitä, että tämä on niin kuin merkinyt myös sitä, että tavallaan niin kuin se tulojako on niin kuin näkynyt siinä, että me ajatellaan, että kaikessa verotuksessa pitää olla joku progressio, ja kaikissa tulonsiirroissa pitää olla joku progressio, että joka paikassa pitää olla se, että Mutta meidän pitäisi niin kuin ehkä ajatella sillä tavalla, että okei, että sanotaan, että okei, tehdään se tulojakovaikutukset joko siellä verotuksen puolella tai tulonsiirroissa, mutta ei nyt joka ainoassa niin kuin tavallaan niin kuin itemissä yritetä tavallaan niin kuin keskittyä pelkästään siihen tulonsiirtohommaan, koska sitten sen kokonaisuuden kannalta ei ole hirveän järkevää, ja se näkyy tietenkin just näissä tuloloukkujutuissa. Tämä oli ehkä vähän tällä tavalla niin kuin yllättävä kysymys, koska Suomessa ei tällaisesta ole keskusteltu, mutta niin kuin täytyy vielä omana kommenttina niin kuin muistuttaa siitä, että tasaverohan ei tarkoita sitä, että ihmiset maksaisi niin kuin saman verran veroa, vaan se tasavero tarkoittaa sitä, että jos maksetaan tuloista 20% veroa, niin silloin niin kuin tonnin tulosta maksetaan 200 ja 2 tonnin 400. Eli tasaverohan ei tarkoita sitä, että kaikki maksaisi saman verran, vaan silloin vaan
vaan prosentti otetaan kaikilta sama. Tuossa Matti näytti noita slaideja, missä tuli esiin, että inflaatio iskee koviten pienitulosiin ja korkeimmin tienaavat sitten pääsee suhteellisen vähemmällä, niin täällä on yleisökommentti, että entäs keskiluokka, että keskiluokka sulaa pois ja jäljelle jää vaan köyhiä toimeentulevia ja rikkaita, niin onko tästä lisäpohdintaa, että miten tämä keskiluokkaan iskee tämmöinen inflaatio sitten? Ilmeinen ongelmahan tässä tietenkin on se, että koska keskiluokka keskimäärin on semmoista, joka on kaikki työssä olevia, että jos me katsotaan sitten siellä näitä ylä- ja alapäätä, niin sitten se tilanne on vähän erilainen siellä. On se selvää tietenkin, että tästä näkökulmasta tämä on aika hankala tämä tilanne, justiin tämä työssäkäyvien toimeentulo. Että tämmöiset, niin kuin sekin kuva, mitä me täällä näytettiin, ne oli tietenkin semmoinen, jossa oli niin kuin pelkästään desiilejä. Mutta pitäisi niin kuin nimenomaan katsoa sitä, että miten tämä iskee nimenomaan työssäkävijä. Ja ennen kaikkea semmoisia, jotka todella joutuu pitkän matkan takaa kulkemaan täällä. Heitä ei varmaan hirveästi lohduta se, että ongelman ratkaisuksi koko ajan tyrkytetään se, että hankkikaa niin kuin riittävän hieno Tesla ja ja siihen saa ilmasta sähköä jostain. Joo, kyllä se keskiluokan ostovoima mun mielestä on tässä ehkä kuitenkin sit isossa kuvassa se tärkein, koska se on se isompi joukko ihmisiä, joilla niinku riittää sitten, tai tulisi riittää rahaa myös kulutukseen ja siten niinku pitää talouden rattaat pyörimässä. Ehkä on siinä niin kuin vakava huoli siis siitä, että muodostuuko siitä niin kuin kannustinloukku, että rupeaako sitten tavallaan ehkä siinä 2,5 tonnin tuloluokassa olevat ihmiset laskeskelemaan, että kannattaako niiden niin kuin ajaa enää autolla kovin kauas töihin, kun on polttoainehinnat niin kovat. Että tällaiset asiat niin voi todella vaikuttaa siihen että löytyykö työpaikkaa. Täällä sitten pohditaan, että keynesiläisyys ei enää toimi kysymysmerkki. Eli keynesiläisyys, että yritetään kriiseistä päästä yli tämmöisellä elvytyksellä. Ja täällähän tuntuu, että viimeiset 15 vuotta on ollut erilaisia kriisejä, niin mikäs tässä on tilanne tämän suhteen? Niin musta tuntuu, että mehän jo silloin tämän 70-luvun inflaatiopiikin jälkeen, niin kyllähän se yleinen mielipite kääntyi siihen, että tämmöinen hyvin ortodoksinen keynesiläinen ajattelutapa, jossa niin kuin, kaikki kaikessa on se kokonaiskysynnän säätely ja ne varjapuolet niin kuin, tavallaan jäi kokonaan niin kuin sinne veran alle. Et se ei ole kauhean järkevää. Et musta siitä on jo 50 vuotta tavallaan, kun mun mielestä tämä ainakin tämä ekonomistikonsensus niin kuin, kääntyi sen suhteen, että meidän täytyy niin kuin tavallaan katsoa vähän tätä asiaa monimutkaisesti, katsoa tätä asiaa niin kuin sekä ei pelkästään kysynnän, vaan myös tarjonnan näkökulmasta. Mutta tämä suomalainen järjestelmä on tämmöinen, että täällä niin kuin kaikki uutiset tulee 50 vuotta myöhässä, että mä törmään jatkuvasti siihen, että keskustelussa sanotaan, että ei, että miksei harjoiteta keynesiläistä politiikkaa, niin pitäisi vähän katsoa, että tavallaan mitä kokemuksia meillä ylipäätään semmoisesta politiikasta on. No tälle eduskunnan näkökulmasta, niin sehän ratkaisee, että kuinka elvytetään, mitä se merkitsee, kun nyt on huomattu, että just on lanseerattu itse asiassa sellainen sananparsi, että kaikkea kutsutaan elvytykseksi ja esimerkiksi yhtenä, vaikka tämä kehitysavun korottaminen, niin ei se ainakaan Suomea elvytä nämä kehitysapumiljardit, että me ollaan Marinin hallituksen aikana, niin me ollaan velkaannuttu 20-30 miljardia. Ei sitä ole niin helppo sanoa, onko se elvytys oikein mennyt ihan oikeaan paikkaan, että tämmöinen kaikki julkisten menojen paisuminen jatkuva niin kuin ylivarojen eläminen, niin en usko, että se voi loputtomasti jatkua. Et siinä mielessä ei nyt oikein ole kovin tehokasta elvytystä. Sosiaaliturvamenothan on myös kasvaneet, eli ei se ole niin kuin toiminut. Täällä on
asian tiimoilta Virenille suunnattu kysymys. Saisimmeko kokonaisvaltaisen näkemyksen kokoomuksen lainausmerkeissä työmiljardiin? Eli onko tämä kokoomuksen joku elvytysajatus sitten? No, vastaus tähän kysymykseen, että emme saa. Että en mä oikein tiedä sitten, että mä ehkä olen kuullut tämän, tavallaan tämän ehdotuksen, mutta mä nyt jotenkin ymmärrän, että ehkä se on enemmän näitä vaalitäkyjä, niin kuin tietysti moni muukin asia tässä yhteydessä. Mutta kun tähän nyt tuli tilaisuus kuitenkin sanoa, niin joku sana, niin mun mielestä se tärkein varmaan sana on, että että jos me nyt ajatellaan niin kuin tätä nykytilannetta, että me ollaan menossa kuitenkin, tässä on nyt vaalit tulossa, niin kuin kohta huomataan, niin kyllä minusta olisi niin kuin helkkarin tärkeää, että tässä niin kuin tulevina kuukausina niin kuin olisi niin kuin olemassa niin kuin sellaisia ihan konkreettisia ehdotuksia. Mä en tiedä, onko tämä sitä yksi näistä, mutta mutta pointti on se, että meillähän kuitenkin siellä niin kuin sanotaan niin sanotun kestävyysvajien puolella, siellä on 10 miljardin aukko. Niin kyllä mun mielestä joka ainoan ehdokkaan pitäisi niin kuin konkreettisesti kertoa, miten se aukko niin kuin tukitaan. Okay. Sen sijaan, että tavallaan on tämmöisiä niin kuin taivarannan maalauskuvia, joissa kerrotaan, että panostetaan innovaatioihin, panostetaan koulutukseen, panostetaan vihreeseen siirtymään. Mut, niin kun, ne on tietysti ehkä sanoina ihan ok, mutta kyllä mä niin kun äänestäjänä tai kansalaisena tai ekonomistina, niin mä kaipasin ihan konkreettisia ehdotuksia. Ja varmaan olisi kiva, kun saisi ne ehdotukset, olisi nimenomaan sellaisia, joissa vielä kerrankin vähän puututtaisiin siihen tarjontapuoleen. Että kyllä se on hirveän helppoa keksiä niitä kysyntäpuolelta, että tavallaan niin kuin uusia tulonsiirtoja, minne ikinä tarkoitukseen ja hyvää tekeviä tavallaan niin kuin ilmaishyödykkeitä ja niin pois. Mutta olisi kiva, kun olisi edes yksi tai joitain, niin kuin, jossa niin kuin sitä tarjontapuolta yrittäisiin vähän. Joo, täytyy kuitenkin huomauttaa, että kokoomus on ollut varmaan viimeisen parinkymmenen vuoden aikana hallituksessa niin näitä muutamaa pientä katkoa lukuun ottamatta. Eli se kokoomus on parempi puhumaan säästämisestä kuin säästämään. Et kokoomuslainen politiikka on myös johtanut Suomen tähän nykyiseen ylivelkaantumistilanteeseen ja näihin tulonsiirtopaketteihin ja muihin, että kyllä se munkin mielestä, niin kuin Matti tuossa sanoi, että olisi se syytä niin kuin aina osoittaa oikeasti uskottavasti, mistä näitä rahoja löytyy. Kun se on aina helppo, monet puolueet, niin kuin SDP, esittää aina valtavia uusia taikaseiniä, mistä ne taikoo hirveän määrän rahaa esimerkiksi harmasta taloudesta, mutta nyt SDP vallassa ollessaan, niin kuinka monta miljardia se on mahtanut harmasta taloudesta saada, onkohan saanut edes kymmeniä niin kuin miljoonia, että siis et ne on usein niin kuin vaan tämmöisiä hyvin taivaanrannan maalaavia puheita. Kyllä ton kokoomuksenkin olisi syytä myöntää se, että tämä haittamaahanmuutto on meille valtava menoerä. Se on miljardiluokan menoerä. Siinä on yksi, mitä mä toivoisin, että nekin ymmärtäisi. Ja sitten nämä ilmastotoimet. Eli voidaan todeta, että tuotantokustannusten vähentäminen muun muassa verotusta keventämällä olisi yksi hyvä keino taistella inflaatiota vastaan, mutta se vaatii sitten uskottavia leikkauksia julkisiin menoihin. Ja kuten Ville tuossa esitti, niin perussuomalaisilla ainakin tarjota paljon tällaisia menoja, mitkä ei tue suomalaisten hyvinvointia ja turvallisuutta, kuten maahanmuutto, liian kunnianhimoinen ilmastopolitiikka ja erilaiset ulkomaan tuet. Ja voidaan näin osin alkaa pikkuhiljaa päättää meidän lähetystä sitten. Että kiitokset Matille ja Villelle puheenvuoroista ja keskustelusta ja kiitokset katsojille. Ja ennen kuin päätämme lähetyksen, niin haluan mainostaa, että seuraava perusasiaa ohjelma nähdään jo ensi maanantaina 26. kello 10. Ja silloin aiheena on sananvapaus. Eli tuolloin täällä on kansanedustaja Leena Meri, tiedetoimittaja Marko Hamilo ja lakimies Onni Rostila ruotimassa vihapuhetuomioita, somesensuurin kiristymistä ja sananvapauden tilaa Suomessa ja maailmalla. Ja tuossa samassa lähetyksessä sitten julkaistaan Rostila ja Hamilon kirja Some, sananvapaus ja vihapuhehysteria.
Joten kiitos vielä kaikille katsojille ja nähdään ensi maanantaina. Muutenkin joskus aina iso vaikutuksen.